Muy, ya te respeto la lengua si tu calendario barrio lo alcohol a la gel. Tana o lo cucu dentos. Tana dule también el caqui que lo. O te das loco y el día. Barra que neta se caqui que. That's so exciting, mama. They were rooster. They were rooster, Mr. Mina. The meat and the rock in it, I say you bear. Can you get a lot of sita beef? Sita hungalia. Unne on ruskeit. Mikä toi? Tasuudet jalat. Tuohon tulee joku kattilaki. Käkikello. Jasi. Aha, tuohon tulee tuommoinen. Noin, tänään tuli. Tämmönen käkikello, katsota mitä. Oi. Tähän tulikin tämmönen. Vielä joku tämmönen. Tänään tuli tämmönen käkikello, katsota mitä huomenna luku 17. Tulee. Hei hei, joulu alkaa olla jo lähellä. Kohta voi sanoa hyvää joulua, sanotaan me vielä hetki hyvää joulun odotusta. Tai voin me sanoa jo hyvää joulua.